Tämä on kuudes kantava projektin ohjevideo, jossa keskittyy tähän tilanteeseen, joka on, johon tullaan sitten, kun on arviointikierros toteutettu ja pitäisi saada tuloksia näkyviin. Se ensimmäisessä osassa katsotaan kaksi raporttitiedostomuotoa, toinen PDF ja toinen PNG. Hypännyt nyt autenttiseen ympäristöön Lounaisasemien koulutuskuntayhtymän sivustolle, joten kaikki mitä nähdään on todellista. Hypätään hallinnointiin ja sieltä kohta kyselyn tulokset ja johdon kysely. Otetaan ensin tämä vielä PDF-muodossa, se tekee siis raportin suoraan, tuottaa kokonaan sen sekä grafiikan että kommenttitekstit yhteen raporttiin. Sitten se toinen muoto oli tämä kuvamuoto PNG. Näytetään sekin. Kaikissa näissä raporttimuodoissa prosessi on sama, eli ne lähetetään managerikkaan omaan sähköpostiin, jonne aikanaan sitten saapuvat. Sitten vaikka lähetään sähköposti katsomaan siellä raportit odottavat. Ensin PDF-raportti, se tiedostona avataan se ja tallennetaan. Täällä näkyy myös nämä opastegrafiikat, jotka ovat niin suuria, että ne eivät tähän raporttiin suoraan sovi. Raportti on siis herkkä tälle koolle ja se on aiheuttanut myöskin sitten vähän ongelmia tulostamisessa aikaisemmin. Seuraa, että meidän täytyy tätä lomaketta vähän viilata ja keventää näitä grafiikkalehtiä. No niin, täällä lähtee jo tuomaan tuloksia kommentteineen. Ja mennään tässä tämän pitemmälle, vaan palataan tuonne sähköpostiin ja katsotaan, miten se toinen formaatti, eli tämä PNG toimii. Se ajaa kaikki mukana olevat grafiikat yhteen chip-tiedostoon, josta kunkin voi sitten purkaa sieltä. Voi vähän siitä, mitä kunkin koneessa on näitä purkuohjelmia, ja se niitä kyllä löytyy. Haukini saa lataamalla tämän chip-tiedoston omalle koneelle. Se Chrome-silaimella niin tulevat lataukset kansioon. Sieltä urantaa chipin, se tekee kansioon nämä kuvat ja niistä kunkin voi avata erikseen. Tuodaan näkyviin, tämä oli ensimmäinen koulutuksen toteutukseen liittyvä arvio, jossa on aika paljon kasaa tuolla keskialueella. Nämä on purettu, ne on omina tiedostona kaikkia, sen jälkeen ne ovat käytettävissä myöskin esitysohjelmistoissa. Katsotaan, miten se tapahtuu. Mä oon vienyt kolme ensimmäistä tiedostoa jo työpöydällä helpommin tavoitettaviksi. Viedään nämä loputkin. Ja palataan tänne sähköpostiin. Ja hypätään toiselle välilehdelle, johon on valmis laittanut kuutta slides. Tämäkin on ilmainen ohjelmisto, että hyvin totta kai voi käyttää sitten PowerPointit ja jotain muuta. Esitysgrafiikkaohjelmaa. Tähän demonstraatioon nyt hyvin sopii tämä. Tämä Google Slide. Kun kaikissa oppilaitoksissa näistä piloteista tehdään myöskin esitystilaisuus, niin tässä demonstroidaan, miten sen grafiikan voi luottua tänne välilehdille. Otetaan
tyhjä välilehtiä rahataan vaan sinne. Aina yksi penkeä tiedostopuhukki. Tämä voi lisätä sitten noita muita tunnuslukuja ja raportteja, tietysti tilaa on. Mutta periaatteessa tämä kummempaa copy-pastaillaan. Nyt se kerrallaan tehdään selitetekstit ja näin saadaan kalvosarjo, jossa on grafiikka. Sitten kommenteista totta kai voi sitten erikseen myöskin vaikka copy-pastaamalla tuoda havaintoja. Seuraavaan videopätkään otetaan sitten kaksi muuta vientitiedoston muotoa, eli Google-dokumentti ja Google-taulukko, jotka ovat sitten pikareittiä myöskin Wordiin tai Exceliin, jos niitä minun käyttää.